Kiitos. Kiitos taas erittäin paljon, Heta. Mä tuosta erityisesti jotenkin tuli taas esille tämä, että vaikka sateenkaarinuorilla on ehkä siis nuoria enemmän näitä kokemuksia, niin on tärkeää muistaa, että suuri osa näistäkin nuorista voi hyvin, ja niin kuin ihan muunkin nuorisoväestön kohdalla minusta on tärkeää muistuttaa tästä. Tämä koko hanke keskittyy lapsiin ja nuoriin, joihin kohdistuu väkivaltaa tai joihin liittyy väkivallan riski, mutta on hyvä ja tärkeää muistaa, että suuri osa meidän nuorista voi yhä paremmin. Et mennään eteenpäin ja jatketaan sitä eteenpäin menemistä ja parannetaan tilannetta ihan kaikille nuorille jatkossakin. Seuraava puheenvuoro on Linnean ja mun yhteinen ja liittyy kyllä nyt hyvin spesifisti rikostutkintaan. Se onkin tämän vanhushankkeen näkökulmasta hyvin keskeinen ryhmä, koska tämä hankehan liittyy nimenomaan lapsiin ja nuoriin, joihin kohdistuu väkivaltaa ja monesti siitä sitten tietysti päätyvät rikosprosessiin. Ja olen itse toiminut yli 10 vuotta nyt poliisien kouluttajana ja työnohjaan tai käyn läpi tapauksia poliisien kanssa, jossa siis katsotaan esimerkiksi videoita, joissa ovat kuulleet lapsia ja nuoria seksuaali- tai muun väkivallan rikosepäilyjen yhteydessä. Olen ollut hyvin monessa rikostutkinnassa mukana tavalla tai toisella. Ja yksi aihe, joka tässä on noussut esille, ehkä erityisesti nettijutuissa viime vuosien aikana, ovat nimenomaan sateenkaarinuoret, ja niihin liittyy ihan erityisiä haasteita, kun me puhutaan seksuaalirikostutkinnasta erityisesti. Ja varmaan muutenkin tämä on nyt ehkä painottuu tähän mun osaamisalueeni tämä alku tästä puheenvuorosta, mutta ajattelin ihan tällaisen itse asiassa keksityn sitaatin ottaa tässä esille, mutta tämä on kyllä hirveän yleinen, tai en tiedä hirveän yleinen, mutta olen monta tapausta nähnyt, jossa on ollut vastaava tilanne. Eli on vaikka nuori poika, joka on pojista kiinnostunut ja hakeutuu sivulle, jossa sitten on tietää, että on homoseksuaalisille tarkoitettu ja käy sit keskustelua mahdollisesti sit joitakin vuosia vanhemman henkilön kanssa. Paljon on tilanteita tietysti, että on nuori poika ja kuvittelee viestittelevänsä samanikäisen nuoren kanssa, mutta sitten myöhemmin käy ilmi, että tämä toinen osapuoli ei ollutkaan nuori. Ja tämähän on tavallinen seksuaalirikoksen muoto tänä päivänä ihan kaiken kaikkiaan, mutta kun nämä nuoret ovat sitten samaa sukupuolesta kiinnostuneita, niin tähän liittyy sitten se tilanne, että tämä asia tulee myös heidän vanhemmille tietoon. Eli tässä on niin kuin ikään kuin hankalampi tilanne nuoren näkökulmasta, ja monet näitä rikoksia tutkivat poliisit ovatkin pohtineet paljon tätä, että miten voidaan käsitellä tätä asiaa nuoren ja nuoren vanhempien kanssa. On käyty aika hankaliakin keskusteluja sitten esimerkiksi vanhempien kanssa, jotka vastustaa jotenkin tätä nuoren seksuaalista suuntautumista. Ja siinä mä oon monesti ajatellut, että poliisilla on kyllä varsin moninainen työtehtävä ja aika vaativia työtehtäviä. Ja onneksi monet, kenen kanssa olen puhunut, ovat myös pyrkineet hyvin sensitiivisesti huomioimaan tämän, mutta tämä ei ole mitenkään helppo tilanne, ja tässä sitaatissa tämä on hyvin lähellä useita tapauksia, joita olen nähnyt, jossa poliisi siis keskustelee nuoren kanssa ja toteaa, että poliisin tietoon on tullut, että tällainen aikuinen mies on viestitellyt sun ja muiden sunnikäisten poikien kanssa, ja tätä miestä epäillään nyt siksi rikoksesta. Koska sä oot tässä yhtenä asianomistajana, eli rikosuhrina, meidän pitää tästä myös ilmoittaa sun vanhemmille. Haluatko sä itse puhua heille ensin tästä vai haluatko, että minä olen heihin yhteydessä suoraan? Tässä esimerkkitapauksessa on siis alle 16-vuotias poika, joka on viestitellyt aikuisen miehen kanssa ja ovat lähetelleet kuvia toisilleen. Ja mä oon tällaisia tapauksia kuullut, jossa esim. Poliisi on soittanut nuorelle ensin ja nuori on nopeasti laittanut luurin kiinni. Sitten poliisi on lähettänyt tekstiviestin just ja selittänyt, että tässä on tällainen tilanne, että me joudutaan sun vanhempiin olemaan yhteydessä. Että haluatko sä mieluummin olla ensin puhua heidän kanssa vai haluatko, että me ollaan suoraan. Ja tämä on niin kuin nuorelle todella kova paikka varmaan kaiken kaikkiaan, mutta jo tällainen suhtautuminen poliisin taholta varmasti edesauttaa tilannetta jossain määrin. Mutta minusta tämä kuvastaa hyvin näiden tilanteiden ikään kuin hankaluuden.
Joo, samaa mieltä. Ja nimenomaan toi, mitä Julia puhui, niin on hankala tilanteessa, missä nuori on niin sanotusti kaapissa. Eli siinä rikostutkinnan yhteydessä tavallaan nuori revitään kaapista samalla ja hänellä ei ole mahdollisuutta sitä tehdä omaan tahtiin ja sillä tavalla, kun itse haluaisi, silloin kun itse haluaisi, vaan tämä rikosprosessi tietyllä tavalla rupeaa sanelemaan sitä aikataulua. Täytyy sanoa tässä vaiheessa, että on tosi hienoa huomata, että nämä meidän puheenvuorot rupeaa nivoutumaan yhteen aika hyvin. Ja se, mitä mä halusin sanoa tässä, että poliisissa on aika iso ongelma se oman havaintoni mukaan, että me ei oikein tunnisteta ihmisten yksilöllisiä tarpeita. Ja tämä koskee myös nimenomaan sateenkaarinuoria. Me ei oikein tunnisteta sitä tarvetta ja sitä, että miten meidän pitäisi toimia. Ja nuoren kokema seksuaalirikos on aina tietysti hankala paikka. Ja on tavallista, että nuori ei siitä halua kertoa, mutta kun on kyseessä sateenkaarinuori, niin siihen voi liittyä paljon niitä muitakin seikkoja kuin se, että se itse kokemus on epämiellyttävä ja kauheaa, että siihen voi, että miksei halua kertoa, niin hän ei olekaan hankala asiakas, niin kuin se voi tuntua poliisin silmiin, että tämä nyt ei, tehdään helposti päätelmiä, että no, se ei kerro, koska tämmöistä ei ole tapahtunut, tai se ei kerro, että ei kannata lähteä tekemään semmoisia virhepäätelmiä, vaan ruveta miettimään, että mikä siinä voisi olla taustalla. Että esimerkiksi luottamuspula viranomaisiin, jos on huonoja kokemuksia poliisin kanssa, niin saattaa heijastua sit siihenkin, kun on asianomistajana rikosprosessissa. Ja sitten tämä kiusaaminen, mistä olikin äskeisessä puheenvuorossa puhetta, ja sitten se oma perhetilanne tietysti, joka on jokaiselle yksilöllinen. Kaiken kaikkiaan voidaan todeta, että monet tällaiset just kokemukset seksuaalirikoksista nuorilla niin kumpuaa oma-aloitteisesta uteliaisuudesta, että just nuori hakeutuu sivustoille tai keskusteluihin chateissa ja nuori voi olla hyvinkin aktiivinen näissä tilanteissa itse ja tämä tietysti voi aiheuttaa sellaista häpeää tai syyllisyyttä nuoren osalta, että hän on itse nyt tässä aiheuttanut tämän tilanteen. Tosin on myös tilanteita, joissa on kyse melko samanikäisistä nuorista, joissa toinen on alle suojaikärajan, toinen on yli, ja nuori itse ehkä kokee tilanteen aivan suostumukselliseksi, mutta sitten joku muu on sitä mieltä, että tässä on liian iso ikäero ja tehdään rikosilmoitus, jolloin poliisin on tutkittava se joka tapauksessa, vaikka nuori olisi sitä mieltä, että kyseessä on suostumuksellinen tilanne. Ja tässäkin ehkä nämä sateenkaarinuoret voi olla ihan erityisessä riskissä siitä johtuen, että se aiheuttaa heille sitten näitä ikään kuin sen, että niin kuin Linnea sanoi, vähän ikään kuin pakotetaan kaapista ulos ennen kuin ehkä nuori olisi itse ollut siihen valmis tai halukas, ja ehkä se tapa ei sitten ole ihan kaikista helpoin vanhemmillekaan ottaa tämän tilanteen vastaan. Jos tähän voi lisätä, niin välttämättä niin kuin aikaisemmissa puheenvuoroissa tuotiin esille, niin nuori ei välttämättä itsekään vielä tiedä, että mikä se hänen seksuaalinen suuntautuminen on, niin se voi olla vähän vaikeaa tässä kohti sitä ruveta määrittelemään, jos ei itsekään ihan tiedä. Kyllä. Tässä, niin. Joo, no tässä nyt uudestaan tämä kaapista ulos vetäminen, niin kuin teemana, että siihen liittyy paljon ongelmia ja se pitäisi niin kuin poliisien mieltää, että totta kai se on välttämätöntä ottaa vanhemmat mukaan siihen rikosprosessiin tietyllä tavalla, mutta se, että kuinka me se tehdään, niin siihen kannattaisi kiinnittää huomiota, koska se todennäköisesti vaikuttaa sen nuoren ja myöhemmin aikuisen elämään hyvin pitkälle. Toi on hyvin, hyvin iso kokemus. Kaikki muistaa varmaan sellaisen, että milloin on kertonut, jos on kuuluu seksuaalisukupuolivähemmistöihin, niin yleensä se kaapista joutuu tulemaan montakin kertaa ulos, mutta ehkä se lähipiirille tuleminen on se isoin ja miten siihen suhtaudutaan, niin siihen pystyy tietysti vaikuttamaan se, joka tätä hommaa vie eteenpäin, eli poliisi tätä rikosprosessia siinä kohtaa. Ja tämä tietysti edellyttää, että nuoren yksilöllinen tilanne otetaan huomioon. Eli huomioidaan tuossa rikosprosessin aikana, kuinka vanhemmat siihen suhtautuu ja esimerkiksi yhtenä asiana, että kuuluuko perhe uskonnollisiin yhteisöihin, sillä voi olla tosi isot merkitykset nuoren elämään, että siihen saattaa liittyä sitten ihan koko yhteisön ulos sulkemista tai vastaavaa, mikä on sitten tosi raju asia. Se voi tuntua nuoresta paljon rajumalta kuin se itse tutkittava rikos.
Ja tässäkin edunvalvonta tulisi huomioida. Eli jos nyt usein ajatellaan, että jos vanhemmat ovat jollain tavalla osallisia siihen, niin silloin pitäisi edunvalvoa. Mutta edunvalvoja tulisi oikeasti hakea silloin, kun vanhempi ei voi puolueettomasti valvoa sen lapsen etua. Eli voi tulla hyvinkin tämmöisessä tapauksessa kyseeseen. Eli jos vanhemmat on vaikka selvästi hyvin järkyttyneitä tai vastustaa tätä seksuaalista suuntautumista, mikä on sitten tullut ilmi tässä rikostutkinnassa, niin silloin voisi olla syytä harkita poliisin, että pitäisikö hommata edunvalvoja, vaikka vanhemmille ei ole millään tavalla osallisuutta tähän tutkittavaan asiaan. Ja tässäkin on ehkä syytä, mä mainitsin jo, että monet näistä tilanteista, joista ilmoitetaan, niin saattaa olla tilanteita, jotka on nuorten omasta mielestä suostumuksellisia. Ja tämä on itse asiassa tosi vaikea ja iso aihe ihan kaiken kaikkiaan, koska tiedetään, että monet sellaiset lapset ja nuoret, jotka itse kokee olevansa ihan mukana, niin ehkä myöhemmin ajattelee, että tilanne olikin hyväksikäyttöä. Eli tämä ei ole aina ihan helposti määritettävissä, mutta voidaan kuitenkin todeta, että ihan kansainvälisesti, kun tarkastellaan tätä meidän seksuaalirikoslakia ja suojaikärajaa, niin meillä on verrattain korkea suojaikäraja. Eli noin 25-30% nuorista ovat olleet yhdynnässä ennen tätä suojaikärajaa, ja varmaan paljon isompikin prosentti on sitten harrastanut muulla tavoin jotain seksuaalista kanssakäymistä. On siis näitä tilanteita, joissa on melko samanikäisiä nuoria, joissa toinen on vähän alle sen suojakarajan, josta ilmoitetaan poliisille. Ja tällä hetkellähän meidän seksuaalirikoslaista on meneillään kokonaisuudistus, joissa on pyritty huomioimaan tämä siten, että nuorten välisistä suostumuksellisista suhteista ei tulisi ilmoittaa tai ei tarvitsisi ilmoittaa, mutta nähtäväksi jää, miten se etenee, ja ei näitä varmaan voida jatkossakaan ihan kokonaan välttää, koska nämä on tosiaan hiukan hankalia, mutta anekdotaalisesti olen kuullut jopa tapauksista, joissa vanhemmat eivät hyväksy sitä, että lapsi on homoseksuaalinen, ja sen takia ovat ilmoittaneet, jos toinen on hiukan vanhempi. Että nämähän on sitten todella, todella vaikeita, tai tilanteita, joissa todella viranomaisten pitää olla tietoisia tästä. Tämä aiheuttaa siis tosiaan jälleen sen, että kun rikosprosessin on tarkoitus suojata lapsia ja niin kuin palvella heidän etuaan, niin välillä on näitä tilanteita, joissa miettii, että onko tästä enemmän nuorelle hyötyä vai haittaa. Mutta näillä ei tietenkään pidä tai voi jättää ilmoittamatta, jos epäilee lapseen kohdistunutta rikosta. Mutta ehkä se, että me kaikki viranomaiset, kaikki lasten ja nuorten kanssa työskentelevät jotenkin tiedostaa nämä ongelmat, niin on askel sillä tiellä, että me pystyttäisiin kehittämään tätä parempaan suuntaan. Ehkä sen voisi vielä todeta, että vanhempiakin pitää huomioida tässä ihan niin kuin muutenkin kuin nuoria tai lapsia, kun he joutuvat rikosten uhreiksi. Ja tiedetään ihan muutenkin, että vanhempien jaksaminen on vahvasti sidottu siihen, kuinka lapsi tai nuori pärjää tällaisen seksuaalirikoskokemuksen kanssa. Et jos vanhemmat reagoivat siihen hyvin vahvasti, niin se heijastuu myös lapseen. Ja erityisesti vähän pienempien lasten kanssa kohdalla voi olla jopa niin, että vanhemman reaktio on se kaikista on se niin kuin vahvin ja tosiaan heijastuu lapseen. Ja tässä näistä puhuttiinkin jo näistä tilanteista, joissa vanhemmille saattaa tulla järkytyksenä se, että nuori mahdollisesti kuuluu seksuaalivähemmistöön, ja jossa se pitää tavalla tai toisella huomioida. Ja viranomaiset yhdessä varmaan tai kaikkien viranomaisten on oltava tietoisia tästä. Haluatko Linnea tähän kommentoida? Joo. Vielä? No ihan lyhyesti voisin sanoa, että mitä aikaisemmin en muistanut alkupuheenvuorossa sanoa, että hienoa olla mukana tässä siinäkin mielessä, että itsekin opin koko ajan uutta tässä, kun kuuntelen, ja vaikka itse kuulun seksuaalivähemmistöön ja jopa sateenkaaripoliisien puheenjohtaja, niin en tiedä todellakaan kaikkea tästä teemasta, ja mulla on ollut tapauksia, missä vähän noin ton tyyppisiä, mistä Julia puhukin siinä alussa, niin en ole oikein tiennyt, että miten nyt pitäisi toimia. Mm-hmm. Et silloin on niinku ehkä enemmän nyt, ei niinkään meidän puhujille, mutta kuulijoille sanoisin, että ei tarvitsekaan tietää kaikkea. Et ihan voi rohkeasti kysyä, että ei lähde olettamaan mitään, se on ehkä se vaarallisin, että oletat jotain tai et tee mitään. Et yrittää olla hereillä ja tekee parhaansa ja selvittää ja kysyy, niin niillä varmaan niin kuin parhaiten pärjää. Joo, tämä on hyvä muistutus kaikille. Mä sanoin Linnealle tai muillekin puhujille tässä jossain vaiheessa, kun suunniteltiin tätä, että
että mun ja varmaan monen muunkin on välillä vaikea tietää, että mitä sanaa pitäisi käyttää, miten pitäisi nuorta puhutella, jos kuuluu vähemmistöön. Sitten Linnea sanoi, että no mullakin on vaikeuksia ton kanssa, vaikka itse kuulunkin tähän vähemmistöön, niin armoa meille kaikille, jotka jännitämme tätä, että ei, ja sitä nyt varmaan kaikki me halutaan tässä niin kuin välittääkin, että ei pelkoa. Tässä olikin meidän puheenvuoromme. Seuraavana meillä on puhujana Milla Aaltonen, oikeusministeriöstä, joka on erikoistunut tai puhuu tässä puheenvuorossa sateenkaarinuoriin kohdistuvasta vihapuheesta ja viharikoksista. Tervetuloa, Milla.